Ringette on tyttöjen oma jääpeli, mitä on mahdollisuus harrastaa täällä Jyväskylän seudulla Tikkakosken Tikassa. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Tikkakosken Tikan toimintaan ja erityisesti Ringetteen. Tervetuloa mukaan! Tikkakosken Tikan valmennusvastaava Elisa Hyökyvaara. Minkälainen seura on Tikkakosken Tikka? Tikkakosken Tikka on seura, jossa lapset ja nuoret voi harrastaa jalkapalloa, yleisurheilua ja ringettä. Ja myöskin naiset ja miehet voi osallistua Tikan toimintaan. Ja tänään meillä on aiheena erityisesti ringette. Minkälainen laji se on? Ringette on tyttöjen ja naisten oma jääpeli. Ja se on kehitetty Kanadassa 50 vuotta sitten. Ja se on pikkusen erilaiset säännöt kuin jääkiekossa, mutta jäällä pelattava laji. Ja välineenä on ringette, eli semmoinen sininen kuminen rengas. Ja mailana on ringettemaila, jossa ei ole lapaa, eli suora keppi niin sanotusti. Sanoit, että säännöt eroaa pikkusen lätkäsäännöistä. Miten ne on erilaiset? No, ringetessä on niin kuin lätkässäkin 5 kenttäpelaaja plus maalivahti. Mutta sinivivon yli, tämän jäässä on 2 sinivivaa, niiden yli pitää syöttää ringette, niin se rengas. Ei itselle, vaan jollekin toiselle, omalle joukkuekaverille. Ja sitten jäässä on ringetten viivalla erotettu semmoinen hyökkäys- ja puolustusalue. Ja tällä alueella, eli päädyssä, saa olla ainoastaan 3 per joukkue. Maalivahdin alue on suurempi. Maalivahdin alueen läpi ei voi luistella, eikä maaleja voi tehdä maalivahdin alueelta. Että se on maalivahdin omaa aluetta. Ja vaihdot tapahtuu samalla tavalla kuin jääkiekossa. Tosin nyt sitten F-joukkueesta D-joukkueeseen saakka pelataan hihanumeroilla. Tarkoittaa sitä, että jokaisella pelaa oma numero ja halutaan taata kaikille pelaajille, nuorille lapsille, samat mahdollisuudet osallistua peliin. Eli pitää numerojärjestyksessä mennä jäälle. Ja vaihtokello on se, mikä määrittelee aina sitten ne vaihdot. Okei. Ja mitenkä fyysinen laji ringette sitten on? Ei niin fyysinen kuin kiekko, mutta toki vahinkoja sattuu. Mutta vartalokontaktit on kiellettyjä. Ja tosiaan se fyysisyys korvataan sitten aika pitkälle vauhdilla. Eli ringette on tosi vauhdikas jääpeli. Ja ringeten pelaajat ovat loistavia luistelijoita. Paljonko Tikkakosken Tikalla on aktiivisia ringeteharrastajia tällä hetkellä? Aktiivisia on, eli niin sanottu lisenssipelaajia on 156. Ja sitten meillä on tietysti näitä harrastajia, ja niitä on 30. Eli harrastepelaajat on semmoisia, ketkä ei sitten kilpaile, vaan enemmänkin käy siellä fiilistelemässä ja pelailemassa. Joo. Esimerkiksi pelaaja, joka on tullut kesken kauden mukaan joukkueeseen, on aluksi harrastepelaaja, mutta on mukana siinä toiminnassa. Sitten on näitä aikuisia harrastepelaajia, jotka on tullut mukaan toimintaan ihan vaan kunnon kehittämisen vuoksi tai ryhmässä liikkumisen ilon vuoksi. Joo. Niin ringette on tosiaan pääasiassa naisten laji. Mutta oliko teillä myös miesharrastajia? Meillä on myöskin miesharrastajia, joo. Eli nyt itse asiassa viime kaudella niin muutama mies innostui ringetestä ja houkutteli mukaan muutaman kaveria sitten. Kerta viikkoon suurin piirtein pelailee ringette. Mahtava juttu. Näin se leviää. No, mitenkä sitten, jos haluaisi aloittaa ringetteharrastuksen, mitenkä ylipäätään pääsee mukaan? Meillä on meidän kotisivuilla www.tikkakoskentikka.fi kohta. Tule mukaan. Ja siinä on lomake, kaavake, jonka voi täyttää ja lähettää suoraan sitten valmennusvastaavalle. Eli minulle, ja sen mukaan sitten katson, että minkä ikäinen harrastaja on kyseessä, ja otan yhteyttä sen joukkueen johtajaan, ja sen mukaan se sitten etenee se asia. Ja mukaan voi tulla ihan milloin vaan, vaikka kesken kauden. Puhuttiin tuossa kausista, niin minkälainen on teidän, mikä on niin kuin vuodesta se teidän aktiivisin aika? Onko se siellä syystalvella? Ja minkälainen on teidän kesäkausi? Aktiivisin kausi on tosiaan talvikausi. Ja toiminta alkaa pääsääntö silloin, kun Tikkakosken jäähalli avataan. Ja se on siinä elokuun puolessa välissä suurin piirtein. Kilpailukausi alkaa lokakuun alusta ja kestää sitten aina tuonne
helmikuun loppuun, maaliskuun loppuun, riippuu vähän sarjamuodosta, mitä sarjaa pelataan. Ja kesäkausi on sitten, harjoitellaan peruskestävyyttä lähinnä ja sitten kaikkia muita ominaisuuksia, mitä sitten talvella tarvitaan. Niin justiin. Kun tapahtuuko se jonkun ulko, niin kuin esimerkiksi niin kuin liikunnan juoksun tai jonkun tämmöisen kautta? Joo, joo. Pääsääntöisesti se on sitä pelaamista, juoksemista, pyöräilyä, eli sitä peruskestävyyttä. Joo. Ja isommilla on sitten vähän erilaista, mutta myöskin sitten tietenkin kaikkia muita ominaisuuksia pitää huomioida. Koordinaatio, tasapaino, ketteryys, kimmoisuus. Nopeus. Tässä on aika paljon tullut semmoisia ominaisuuksia, että mitä varmaan vaaditaan, niin kuin semmoisia perusominaisuuksia, että pystyy pelaamaan ringetteen, mutta minkälaiset olisi semmoisen aloittelijan vaatimukset, mitä hänen pitää osata? No riippuu vähän tietysti iästä, minkä ikäisen tulee mukaan. Et ihan pienillä niin ei ole mitään vaatimuksia, että voi tulla mukaan ja harjoitella sitä luistelua ja sitä mukaan sitten kehittyy. Ja totta kai meillä on aika hyvä seura, meillä on hyvät valmentajat, jotka sitten ohjeistaa. Ja tietenkin sit, jos tulee vähän vanhempana mukaan, niin pitää vähän osata luistella, että pysyy sitten siinä vauhdissa mukana. Joo. Mutta jos tulee aikuisena naisena tai miehenä harrastamaan, niin ei tarvitse olla mitään tämmöisiä valmiuksia niin sanotusti, että voi ihan tulla ensimmäistä kertaakin ilman luistelutaitoa niin luistelemaan. Että kyllä se siitä sitten lähtee liikkeelle. Eli jokainen pääsee mukaan harrastamaan? Jokainen pääsee mukaan, ehdottomasti. Nyt on saatu Killerin ringettejoukkueen tytöt täältä spinning-tunnilta haastatteluun. Minkälainen tunti oli? Aika raskas. Intervalleja ja vähän sitten lepoa siinä välillä, niin kyllä hiki irtos. No. Teillä on tosiaan menossa nytten kesätreenikausi. Mitä teidän kesätreeneihin kuuluu? Eli meillä on nyt tämmöinen peruskestävyyskausi, eli nyt yritetään saada sitä pohjakuntoa sille tulevalle kaudelle nytten. Meillä on lenkkiä paljon, sitten meillä on liikkuvuutta, sitten me pelataan säbää, futista ja sitten on aina tämä spinningi kerran viikossa. Et tosi monipuolisesti kaikkea. No sitten tuolla talvikaudella, kun puhutaan, niin minkälainen harrastusringette on? No siis meillä on Tikkaskella tosi hyvä harrastusringette porukka. Se on tässä niin kuin pari vuotta sitten oikeastaan perustettu ja siellä on tosi paljon innokkaita niin semmoisia henkilöitä, ketkä ei nyt sitten ehkä kilpaile, mutta niin kuin kuitenkin haluaa harrastaa lajia ja niin kuin urheilla ja pitää kuntoa yllä. Kuulostaa hyvältä. Ja jonkin verran on myös MM-tasolla tullut menestystä. Sä olit edustamassa Suomea ringeten MM-kilpailuissa. Kyllä vain. Eli meidän tämä ihan ykkösjoukkue, niin me niin kuin tavoitteellisesti harjoitellaan. Eli meillä on erikseen sitten se harrasteporukka ja sitten meillä on tämä vähän niin kuin tavoitteellisempi porukka. Tässä oli viime kaudella meidän kapteeni ja sitten toi Marita ja varakapteeni Anniina. Ollaan ahkerasti reenattu viime kaudella ja itselle se huipentui sitten siihen talveen. Eli siinä kun oli joululoma muilla, niin mä lähdin sitten sinne Kanadan Londoniin. Siellä pelattiin U19 nuorten MM-kisat. Niin siellä sitten päästiin finaaliin, mutta sitten tuli karu tappio finaalissa. MM-hopeita tuli Suomelle. Ihan tällä hetkellä maistuu, mutta silloin se oli kyllä tosi pettymys. No onneksi olkoon. Onhan se hieno ja kirkas mitali kuitenkin, vaikka hopea onkin. Minkälainen oli muuten MM-taso ringette? Minkälaista peliä se oli? MM-taso on kyllä todella kovaa. Eli sieltä oli Kanadasta kaksi joukkuetta. Ja ne on niinku todella kovaa tasoisia. Ja samalla meidän Suomen joukkuekin on niinku tosi huippuluokkaa. Mutta sitten oli näitä, oli USA ja Ranska ja sitten oli vielä yksi, Ruotsi. Niin ei oikein pärjää, mutta Kanadassa ja Suomessa on niin kuin tosi kova tasosta. No entäs niin, minkälainen on Suomen ringettikulttuuri? Sanoit, että kova tasosta, mitenkä muuten kuvailisitte sitä? Suomessa yleensäkin semmoinen joukkuepeli korostuu, että Kanadassa niin kuin jääkiekossakin niin on taitavia yksilöitä ja näin, mutta Suomessa niin se joukkuepeli oikein korostuu. Ja muutenkin kun ringettä on se laji, että niin kuin syötetään siniviva yli kaverille, kun mennään kentän toiseen päähän, niin muutenkin. Minkälainen joukkue on Tikkakosken Tikalla? Huikea joukkue, että meillä tulee nyt vissiin pari uutta taas ensi kaudelle ja odotetaan innolla, että millaisia tyyppejä sieltä tulee. Ja nyt viime kaudellakin tuli pari uutta tyyppiä ja on päässyt hyvin mukaan. Ja tosi mahtava joukkue. Itse olen harrastanut melkein 10 vuotta ja aina ollut tosi ihana joukkue. Tikkakoskella on hyvä harrastaa. Mahtavaa. Kuinka kauan sä oot harrastanut? 15 vuotta suunnilleen. Wow. Mitenkä aloitit?
isosiskon johdattelemana, että siellä tuli vietetty aika paljon aikaa jäähallilla, niin sieltä sitten puras ringettä kärpänen itteensäkin, niin sinne, sille teille jäätiin. Oletko koskaan miettinyt lipsumista lätkän puolelle? En. Kyllä mä yhden kauden kävin harrastejäkistä, mutta se ei ollut mun juttu. Että kyllä se ringette on minun veressä. Mahtavaa. Entäs sä? No mulla on kanssa joku 14-15 vuotta. En ihan tarkkaan muista, mutta on sitä tullut pelattua ja eikä vielä halu lopettaa. No mitenkä kannustaisitte ihmisiä mukaan harrastaa ringettejä? Varmaan silleen, että on niinku helppo aloittaa. Tikkoskylä on tosiaan tosi hyvä porukka ja hyvät valmentajat. Ja niin aina on ystäviä mukana, kun on joukkuepeli. Ja sitten ei tarvitse varusteita kauan kuin luistimet ja kypärä aluksi, niin sillä pärjää. Ja tosi niinku hyvä harrastus.